Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa lähetysraportin pariin, joka on ohjelma IRA-TV:ltä, kristillisestä medialähetysjärjestöstä, joka tekee lähetystyötä median avulla ympäri maailmaa. Ja tänään me haastattelemme toiminnanjohtaja Hannu Haukkaa maailman yleispoliittisesta tilanteesta, pakolaisuudesta, mutta myöskin siitä, mitä IRA-TV tekee. Tervetuloa toiminnanjohtaja Hannu Haukka. Joo, kiitos Markku. Avataan vähän TV-katsojalle uusille sellaisille IRA-TVn toimintaideaa. Siis tämähän ei kuitenkaan ole mikään kirkon omistama, mutta mitä se tekee kirkoille ja seurakunnille tämä järjestö? Me olemme yhteistyössä tuhansien seurakuntien kanssa eri puolilla maailmaa. Suurin projekti, me sanotaan, tai ehkä näyttävin projekti tällä hetkellä on suurkaupunki Media Missiot. Me olemme toteuttaneet näitä suurkaupunki Media Missioita 100 eri kaupungissa maailmanlaajuisesti. Suurimmat ovat olleet semmoisia 20 miljoonan asukkaan kaupunkeja ja siitä vähän ylitse, kuten esimerkiksi Mumbai. Ja siinä esimerkkinä käyttäen Mumbaita me olemme olleet yhteistyössä 1700 seurakunnan kanssa siinä kaupungissa näiden isojen kuukauden kestävien missioiden aikana. Mikä on myöskin erittäin tärkeää on se, että medialähetystalo IRA-TV on ollut viemässä Lähi-Itään sodan keskelle sanoman anteeksi antamuksesta ja sovinnosta. Muun muassa kun toteutimme suurkaupunkimission Erbilin kaupungissa Pohjois-Irakissa 80 kilometriä Mosulista, vähän niin kuin etelään päin, niin silloin Pohjois-Irakin turvallisuusjoukkojen ylipäällikkö, ylikomentaja, kysyi seurakunnilta, kun hän sai tietää, että on suunniteltu tällainen missio, mikä on teidän sanomanne? Hankala kysymys muslimimaassa, varsinkin kun kysymys esitetään kristityille. Ja nämä seurakuntien edustajat sanoivat, että tämän mission sanoma on se, että koe voiman antaa anteeksi ja koe sovinnon voiman, Jumala antaa voiman sovintoon ja anteeksi antamukseen. Ja kun tämä Pohjois-Irakin turvallisuusjoukkojen ylikomentaja kuuli tämän, hän sanoi, että jos tämä on teidän sanomanne, te saatte vihreän valon, toteuttakaa missio ja me takaamme teidän turvallisuutenne. Eli tällä sanomalla, jota IRA-TV julistaa, sillä on kysyntä ja sille on tarvetta Lähi-idässä. Ei ainoastaan Pohjois-Irakissa, vaan myöskin muualla Lähi-idässä. Näin on, ja Syyrian ja Libanonin alueella tämä missio onnistui huikean hyvin, eikö niin? Kyllä, kyllä. Palaute oli tosi hyvä ja nyt meitä on pyydetty tulemaan myöskin muihin kaupunkeihin, mikäli siis se sotatilanne niissä kaupungeissa rauhoittuu. Puhumme Bagdadista, puhumme Suleimaniasta ja muista kaupungeista, Kirkukista Pohjois-Irakissa. Damaskoon meitä pyydettiin ennen kuin tilanne purkautui täysmittaiseen sotaan. Helmikuun aikana käsittääkseni Kuubassa käynnistyy tällainen missio. Joo, siitä olemme puhuneet edellisissä ohjelmissa jonkin verran ja voin antaa sen verran päivitystä tilanteeseen, että tilanne, joka Kuubassa oli, on tässä vaiheessa laukeamassa. Eli alkuvaiheessa muistan, että Kuuba on kommunistivaltio vielä tänä päivänä ja eivät ole suosineet kovinkaan julkisesti kristillistä elämää eikä seurakuntaelämää siellä. Joka tapauksessa tämän Kuuban mission yhteydessä tilattiin Brasiliasta 150 000 missiokirjaa, jotka tulevat noin 400 seurakunnan käyttöön Kuubassa missiokuukauden aikana. Ja myöskin 400 000 tällaista neliväriesitettä, joissa kerrotaan elämän suurimmasta ja hienoimmasta muutoksesta, eli muutostarinoita kuubalaisittain. Nyt me saimme tietää, että nämä sekä kirjat että nämä esitteet, jotka ovat olleet ikään kuin jäätyneinä tai jäätyneessä tilassa siellä Kuuban Havanan satamassa, tuli viranomaisten käsissä. Ne vapautetaan nyt tässä ihan lähipäivinä ja seurakunnat saavat ne käyttöön ja näin missio myöskin pääsee alkamaan. No tällä hetkellä maailman uutiset täyttyvät maailman politiikasta, mutta erityisesti tapahtumista Yhdysvalloissa ja siirrytään tällä hetkellä nyt sinne päin. Minkälainen tilanne oikeastaan on Yhdysvalloissa? Siellähän on nyt meneillään rukoushaamiainen, johon Timo Soini, ulkoministeri ja myöskin kansanedustaja Antero Laukkanen ja myöskin perussuomalaisten kansanedustaja Laura Huhtasaari osallistuvat. Ja se on saanut kritiikkiä. Mm. No itse asiassa me olemme vaimoni Lauran kanssa myös olleet rukousaamiaisilla silloin presidentti Clintonin aikana. Ja
mielestäni tässä ei ole mitään aihetta kritisoida rukousaamiaista. Se on perinne Yhdysvalloissa. Kaikki presidentit viimeisen lähes 100 vuoden aikana ovat aina halunneet osallistua tällaiseen rukousaamiaiseen, jonne kutsutaan kaikkien maiden suurlähettiläät muun muassa ja sitten myöskin monet suurvaikuttajat eri maista, kuin tietysti Yhdysvalloista myös senaattorit. Eikö nyt ole kuitenkin kysymys useamman päivän tapahtumasta, että se ei ole joku aamun tilaisuus, vaan siinä on useampia tapahtumia? Kyllä siinä on kytketty monta muutakin asiaa, esimerkiksi kongressissa vierailu ja myöskin Yhdysvaltain hallituksen rakenteen esittelyt ynnä muut. Mutta rukousaamia, nehän on tällainen muutaman tunnin kestävä tapahtuma, jossa itse Yhdysvaltain presidentti sitten esiintyy ja puhuu, käyttää pääpuheen. No mikä tämä uskonnollinen tilanne on Yhdysvalloissa? Se on kuitenkin varmasti täysin erilainen kuin täällä Suomessa. Tunnet Yhdysvaltoja hyvin, olet kyllä Kanadassa kasvanut ja elänyt, niin kyllä olet seurannut hyvin sitä. Joo, kyllä, ja itse istun National Religious Broadcasters, eli NRB:n hallituksessa, ja tämähän on koko Yhdysvaltoja kattava kattojärjestö, joka kattaa kaikki kristillinen media Yhdysvalloissa, Kanadassa ja myöskin useassa muussa maassa. Ja tässä meillä on niin kuin erittäin hyvä näköalapaikka siihen, mitä tapahtuu Yhdysvalloissa. Ja kun ajatellaan näitä presidentinvaaleja, jotka pidettiin, niin tietysti se herätti hämmästystä, että presidentti Trump oli voittanut vaalit. Mutta täytyy ottaa huomioon, että Yhdysvalloissa on 200 miljoonaa 300 miljoonasta asukkaasta. 200 miljoonaa lukeutuvat kristityiksi. Tämä on häkellyttävä määrä. Ja sitten jos sitä murretaan, sitä numeroa hieman, niin 70 miljoonaa heistä, näistä 200 miljoonasta, lukeutuvat noin sanotusti herätyskristilliseksi suomen kieltä käyttäen. Ja Amerikassa puhutaan evankelikaalisista. Ja samanaikaisesti tämä sama määrä, kun kysytään heiltä, millä tavalla he ovat kristittyjä, niin he ovat halukkaita identifioimaan, eli määrittelemään oman kristillisen vakaumuksensa uudesti syntyneiksi. Ja tämä on häkellyttävän suuri määrä. Jos ajattelemme sitä, että tämä joukko yksin olisi lähtenyt liikkeelle, ja moni heistä niin tekikin, ilman ennakkoilmoitusta äänestämään maallensa päämiestä, niin näin on todella tapahtunut, ja tätä media ei voinut niin kuin ennakoida eikä arvioida. Eikä myöskään varmasti gallupit ottaneet tätä huomioon. Eivät voineet arvioida. Ja nythän me tiedämme, että Trump teki myös vierailuja seurakuntiin ja järjestöihin, mikä sinänsä on ihan luvallista ja ehkä hyvääkin. Se on erittäin hyvä. Siis nyt sehän heijastelee sitä, että mitä amerikkalaiset valtaosiltaan, mitä he todella haluavat, minkälaisia arvoja he todella haluavat maalleen. Tämä debatti on jäänyt kesken medioissa ympäri maailmaa. Katsotaanko tähän väliin, Hannu Haukka, CBN News-pätkä. Ja siinä näemme vähän amerikkalaisten ajatuksia tilanteesta tällä hetkellä USA:ssa. Kyllä. Palaamme kohta. And welcome everyone to this week's edition of Christian World News. I'm George Thomas. And I'm Wendy Griffith. President Donald Trump won the election largely on the strength of evangelical Christian voters. In the first days of his presidency, Mr. Trump's faith was already on full display. Jenna Browder takes a look at the Commander-in-Chief's inner faith circle. An important, long-standing tradition at the National Cathedral. A special prayer service for the new president and those closest to him. Ruler of all things in heaven and earth, grant to the president, vice president, and members of the cabinet wisdom and grace in the exercise. You can see the weight of responsibility wearing on faces, including First Lady Melania Trump, who was moved to tears during a performance of How Great Thou Art. For President Trump, this display of faith goes well beyond grace the church walls. Us. Thy kingdom come, thy will be done. The psalmist declared, let your favor be upon this one nation under God. Close friend and spiritual mentor Paula White, along with a record number of evangelical leaders, took part in his swearing-in ceremony.
He blesses those who are pure in heart, for they will see God. God blesses those who work for peace, for they will be called children of God. Mr. President, in the Bible, rain is a sign of God's blessing. And it started to rain, Mr. President, when you came to the platform. And Trump himself mentioned faith several times. The Bible tells us how good and pleasant it is when God's people live together in unity. We will be protected by the great men and women of our military and law enforcement. And most importantly, we will be protected by God. At the swearing-in of his senior staff, he once again talked about God. We are going to do some great things over the next 8 years. Okay? 8 years. Right? Right? We will face many challenges, but with the faith in each other and the faith in God, we will get the job done. White House Chief of Staff and Evangelical Reince Priebus also quoted scripture. It's from Isaiah 40:31. Those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Encouraging words from the Bible and music to the ears of evangelicals who have high hopes for this administration. Reporting in Washington, Jenna Browder, CBN News. Näin siis CBN News Yhdysvalloista. Nyt siirrymme toiminnanjohtaja Hannu Haukan kanssa Israeliin ja katsomme ihan kohta sieltä insertin. Mitä näemme? No me näemme siinä myöskin vuoropuhelua presidentti Donald Trumpin ja pääministeri Netanyahun välillä ja kerrotaan siitä, minkälaisia suunnitelmia Yhdysvalloilla on koskien Israelia. Miksi se koskee medialähetysjärjestö IRTVtä? Johtuu siitä, että meillä on ollut Israelissa monen vuoden aikana, yli 10 vuoden aikana, aika tiivistä medialähetystyötä. Me olemme toteuttaneet Israelissa aika suuria ja mittavia medialähetyskampanjoita, joissa on tavoitettu miljoonia ihmisiä Israelin maalla, joka on eräässä mielessä tämmöistä niin uraauurtavaa, koska Israelissa perinteisesti ei olla uskottu eikä tiedetty, että voidaan toteuttaa tällaista medialähetystyötä. Mutta nyt tämä seuraava videopätkä varmaan kertoo meille siitä, mitä ihan lähiaikoina, kuukausina, ehkä vuoden sisällä tapahtuu siellä tällä vähän suuremmalla rintavalla. Hyvät katsojat, katsotaan tämä insertti tähän väliin ja sen jälkeen palaamme sitten ruutuun. Meanwhile, President Trump has invited Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu to visit him in Washington. That comes as rumors increase that the White House may soon announce plans to move the U.S. Embassy to Jerusalem. CBN Middle East Bureau Chief Chris Mitchell has that story. Trump invited Netanyahu to visit sometime in February during a phone call on Sunday between the two leaders. A statement from Washington said they had discussed ways to advance and strengthen the U.S.-Israel special relationship and security and stability in the Middle East. Netanyahu's office described the conversation as warm. The statements from both sides said they had discussed Iran. Absent from both statements was any mention of moving the U.S. embassy from Tel Aviv to Jerusalem. Earlier in the day, an Israeli television journalist tweeted that he had been told Washington would announce the move on Monday. But White House spokesman Sean Spicer said in a statement that they are at the very beginning stages of even discussing this subject. Jerusalem Mayor Ner Barkat said he applauded Trump and said it sent a clear message to the world that the U.S. recognizes Jerusalem as the indivisible capital of the State of Israel. The Israeli government breathed a sigh of relief following the inauguration. Now the waiting game continues to see how Trump will follow through on his pledges. Chris Mitchell, CBN News, Jerusalem. Seuraavaksi tämän insertin jälkeen, jonka näemme Israelista, me puhumme Venäjästä. Ja Hannu Haukka, Venäjä on ollut medialähetysjärjestö IRTVn päämissioaluetta pitkään. Mitä siellä tehdään tällä hetkellä? No ihan lauseella sanottuna me olemme tehneet
työtä, medialähetystyötä ensiksi Neuvostoliittoon ja Venäjälle yhteensä 40 vuoden aikana. Tällä hetkellä me olemme vaiheessa, jossa me tuemme vahvasti seurakuntia Venäjällä. Mä puhun tuhansista seurakunnista painattamalla heille raamattuja, raamatun osia, uusia testamentteja, noin sanotusti Johanneksen evankeliumeita, kuin myös sitten missiokirjoja. Ja sitä huolimatta, että uusi laki on tullut voimaan, niin olemme voineet myöskin tätä työtä jatkaa. Ja tästä varmaan kertoo myös tämä klippi, kertoo siitä, mitä kuuluu seurakunnille uuden uskontoa rajoittavan lain alla. Ja näin me siirrymme Venäjälle. Well, George, can you believe it's been 25 years since the collapse of communism in Russia, and the fight for religious freedom still rages on there. Yeah, it sure does. More than 7 months ago, Donald Osawadi became the first American convicted of breaking a Russian law that, gets us, bans preaching the gospel outside a registered church. Well, now he's going before Russia's Supreme Court, and the outcome could have huge ramifications for all Christians in that country. American Donald Osawadi and his wife Ruth moved to the Russian city of Oryol 14 years ago. My area is 250 miles south of Moscow, and they're very, very communist. They have a very Soviet mentality. The couple decided Oryol would be a good place to settle down, buy a small home, and start evangelizing. I'm there to give them the gospel of Jesus Christ, to tell them of the good news of salvation. To do that, these Baptist missionaries placed gospel tracts with their home address in every single mailbox of each apartment building in Oryol. There are 320,000 people in Oryol, so everybody has received a personal invitation from me with a plan of salvation. And people responded. After a small church began, some gave their lives to Christ and were baptized. So everybody knows we're there. We're operating openly. It's no secret what we're doing and why we're doing it. And we're the only Americans within 250 miles. So everybody in town knows that I am the American. But on Sunday morning, August 14th, 2016, their work came to a screeching halt. I had been expecting it for 3 weeks before that. And then when they walked in, I thought, okay, here goes. Let's pause here for a moment. 25 days before, on July 20th, Russian President Vladimir Putin signed new amendments to a law that governed religious life. Under the guise of confronting terrorism, Putin gave authorities the power to ban preaching, praying, proselytizing, and handing out religious materials outside government-sanctioned churches. The U.S. State Department warned the move signaled a troubling Russian trend of intimidation and harassment. Sergei Rakuba's organization works in Russia and in 13 other countries of the former Soviet Union. This law is known among evangelical Christians in Russia as an anti-missionary law because it places harsh restrictions on evangelical churches and foreign missionary organizations. Among other things, the law required foreign missionaries to have a permit to evangelize. Also, reading your Bible, singing, or simply praying outside a registered church, even in a home, became illegal. Roman Lankin is a lawyer with the Slavic Center for Law and Justice. The law inflicted serious damage because suddenly many Christians feared that just talking about faith or sharing with others about God was a crime. Andrei Desnetsky is a prominent Russian commentator. So basically, the law tells us not to do anything that can be called a missionary activity, including saying, I believe in Jesus, for instance. Supporters say the law is necessary to confront terrorism, especially acts perpetrated by radical Muslims. But Rakuba insists there's a more sinister agenda. The Russian authorities are trying to restrict the Protestant and evangelical movements and stop them from spreading their influence and the message of the gospel. Back in Oryol, more than 3 weeks after the law's passage, Osawadi was home preaching when Russian officers suddenly appeared. These three policemen walked right into our house where we meet and have our services.
His wife snapped these pictures of the plainclothes officers. They didn't knock on the door, they didn't say anything, they just walked in. They waited for Osawadi to finish his sermon, then started interrogating everyone. And asked them, what are you doing here? What does this guy do here? Hours later, he was taken to the police station. I was charged with illegal missionary activity. Osawadi then became the first American convicted under the new law. Osawadi, who lives around 200 miles south of Moscow, was fined $640 for holding religious services in his home, as well as putting up posters in the community advertising for those meetings. He appealed twice before a local court and lost. And he's not alone. Lunkin, who represents Osawadi, says almost three dozen people, mostly Russians, have fallen prey to the law. Jehovah's Witnesses, Scientologists, and Mormons have also been targeted. And just last month, a Russian yoga instructor was arrested for illegal missionary activity. But there's one group that's been left alone. The law is unlikely to affect the Orthodox Church, which some 70% of Russians say they belong to. For the moment, never, never, never. Because now the Russian Orthodox Church is closely associated with the state. Desnetsky, who is Russian Orthodox, says there are growing numbers within his church that see all non-Orthodox Christians as cults or foreign spies. And he's not happy about it. For some, Protestants are, if not enemies, then potential danger. So they need, to their opinion, some containing. Actually, the word Orthodox in Russian, pravoslavny, means the proper way to glorify God, which implies that every other way is improper. The Russian Orthodox Church has a powerful ally in Vladimir Putin. The president has elevated the church's prominence and influence in recent years. In fact, in some corners of Russian society, the Orthodox Church is considered the national church. And this idea is being propagated by mass media, society, and unfortunately by the Orthodox Church and the government. So for Osawadi, this is a fight for all non-Orthodox faiths to have the right to practice their beliefs freely in Russia. If I don't have the right to sit in my own house with my friends and read the Bible and pray, then nobody has that right in this country, whether they're Russian citizens or foreign visitors. For now, the Osawadis have stopped holding church services in their home while they appeal his conviction before Russia's Supreme Court. George, it's a very important case, and we need to pray for the Osawadis. Yeah, I was there about 20 years ago when communism first fell, and it was such a new day, and it was almost like there was more religious freedom there than here, but now it looks like that... It's turning, and some of this is under the guise of fighting Islamic terrorism, but unfortunately, it's going after evangelicals who the Orthodox Church sometimes feels threatened by, because a lot of them are leaving the Orthodox Church and being part of the Protestant movement. Thanks so much. Great report. Thank you. Näin siis Venäjällä, ja nyt siirrymme sitten aivan uuteen aiheeseen, joka koskettaa meitä jokaista ja kipeästi niitä, jotka ovat sen kohteena, nimittäin pakolaisuuteen. Ja pakolaisuus puhuttaa meitä Suomessa myöskin. Iira TV on vastannut muun muassa Syyriassa pakolaisten hätään. Joo, kyllä. Nythän siis tiedotusvälineet puhuvat tästä Syyrian pakolaisongelmasta tai katastrofista aika äänekkäästi. Ja me olemme olleet myöskin tässä tilanteessa mukana siinä, että me olemme toimittaneet apua Syyrian pakolaisille. Mutta ennen kuin menen tähän yksityiskohtaan, niin mietityttää hieman tämä syyrialaisten niin kuin pakolaisten kohu, mikä on nyt syntynyt. Ensinnäkin mä voisin kertoa sen, että kuulin juuri hiljattain, oliko se BBC:n uutisissa tai jossain muussa, jollain muulla kanavalla, kun syyrialainen asiantuntija, joka itse on Syyriasta, kertoi siitä, että mistä johtuu tämä pakolaisvirta ja miten se olisi voinut estää. Ja hän sanoo syyrialaisena, että jos maailma olisi reagoinut aivan heti silloin, kun ensimmäistä kertaa Syyrian presidentti Assad pommitti omaa kansansa pommikoneella, niin silloin tämä pakolaisvirta ei olisi päässyt syntymään. Mutta kun siihen ei puututtu eikä siihen reagoitu, vaan se pääsi vain jatkumaan ja se pommitus jatkui ja tämä virta on noussut aivan käsittämättömiin lukuihin. Pekan laaksossa 2 miljoonaa syyrialaista, lähes kaikki syyrialaisia. Ja Turkissa miljoona, eli yli miljoona syyrialaisia. Ja EU tässä vaiheessa
ei ole valmis ottamaan niitä vastaan ymmärrettävistä syistä. Mutta samanaikaisesti EU, kun on kertonut, että he paheksuvat sitä, että Yhdysvaltoihin nämä eivät pääsisi, niin samaan aikaan EU on erottanut yhteensä 3 miljardia euroa estääkseen nämä samat pakolaiset tulemasta Eurooppaan, maksavat Turkille tällaisia rahoja, jotta se pakolaisvirta ei pääsisi sitten niin kuin purkautumaan tänne Euroopan puolelle. Mutta mun mielestä tässä tärkeintä on se, on itse syyrialaisten pakolaisten kohtalo. Ja tässä IRTV pienenä tekijänä me toimitamme myöskin apua pakolaisleireille Pekanlaaksossa. Ja siellä meillä on ollut työ jo meneillään ehkä noin 2 vuotta ja se jatkuu edelleen. Me toimitamme sinne ruoka-avustusta, lämpimiä vaatteita ja muuta tarvittavaa siihen elämän perustarpeisiin. Pakolaisuus siis on medialähetysjärjestö IRTV:n ohjelmassa, avustusohjelmassa ainakin pienellä osalla mukana, niinkö? Joo, kyllä aivan oikein. Ja tässä suhteessa me myöskin olemme valmiit toimittamaan lisää apua sinne, koska meillä on se oma verkostomme siellä. No tässä ohjelma on päättymäisillään, aikamme kuluu. Haluatko nostaa tähän päätteeksi toimintana jonkun keräyksen vielä tai asian? No meillä jatkuu keräykset tuonne Venäjän suuntaan. Me jatkamme varojen hankkimista, keräämistä, jotta me voisimme painottaa Venäjän seurakunnille, jotka ovat ahdingossa tässä vaiheessa niin kuin lain edessä, Raamattuja ja myöskin sitten Raamatun osia ja myöskin tarvittaessa missiokirjoja. Ja tähän keräykseen voi osallistua sitten ruudussa olevien numeroiden ja tietojen kautta. Siellä on meidän nettisivumme ja lahjoituspuhelin. Kiitoksia Hannu Haukka tästä haastattelusta ja kiitos myös teille, hyvät katsojat, mukanaolosta. Viikon kuluttua jälleen lähetysraportti tulee uusin uutisin luoksenne. Antoisia katseluhetkiä.